Markkinoiden parhaiten eristävillä Isover lämmön eristeillä saadaan puurunkoisen talon eristys toteutettua tehokkaasti ja vaivattomasti. Isover on pakannut pehmeät lämmöneristeet puristepakattuihin lavapakkauksiin jo vuodesta 1997 lähtien. Puristepakatut Isover-eristeet kannattaa avata eristyskohteen lähellä, niin vältyt eristeiden turhalta siirtelyltä. Pakkauksen avaamisen jälkeen kimmoisat Isover-eristeet palautuvat välittömästi normimittoihinsa. Puristepakkausten ansiosta kuljetamme vuosittain noin 3500 rekkakuormaa vähemmän, siis merkittävästi vähemmän liikennepäästöjä ympäristöön joka vuosi. Neljäsosaan pakattujen multipack-lavapakkausten ansiosta myös eristeiden vaatima tila työmaalla on merkittävästi pienempi tavanomaisiin eristeisiin verrattuna. Isover-eristeet on suunniteltu niin, että ne soveltuvat leikkaamatta yleisimpiin runkoväleihin, näin asennustyö helpottuu ja nopeutuu entisestään. Rungon eristys kannattaa toteuttaa aina kun mahdollista ennen tuulen suojalevyn asentamista, näin varmistutaan siitä, että eristekerrosten välille ei jää ilmataskuja. Pehmeiden villaeristeiden leikkaaminen onnistuu helpoiten käyttämällä apuna Isover villan leikkaustelinettä ja Isover villaveistä. Villan leikkausteline kiinnitetään esimerkiksi runkotolppaan naulojen avulla ennen eristystyön aloittamista. Eristelevyjen tulee täyttää koko eristettävä runkotila mahdollisimman hyvin, joten levyjen tulee olla noin 5 mm leveämpiä eristettävään väliin nähden. Mikäli eristeet ovat reilusti ylileveitä eristetilaan nähden, menevät levyt asennettaessa ruttuun ja näin eristyksen lopputulos heikkenee usein merkittävästi. Rakenteiden liitosten tiivistyksissä ja kohdissa, missä tarvitaan ohutta eristystä, on Isover KH tähän tarkoitukseen oikea tuote. Isover KH-tuotetta saa joko valmiiksi leikattuina kaistoina tai 1220 mm leveinä rullina, josta saadaan työmaalla sahattua halutun levyisiä eristekaistoja. Kaistat kiinnitetään tarvittaessa rakenteisiin hakasilla tai huopanauloilla. Talon rungon jäykistämiseen voidaan käyttää esimerkiksi Gyproc GTS tuulensuojakipsilevyä, joka kiinnitetään runkoon suunnittelijan ohjeiden mukaan esimerkiksi leveäkantaisilla nauloilla. Energiatehokkaissa rakennuksissa on rakennuksen vaipan sisäpuolinen ja ulkopuolinen ilmatiiviys erittäin tärkeää. Tuulensuojauksessa käytetään Isover RKL31 Fasade tuulensuojaeristeitä. Samalla tuotteella saadaan yhdellä työvaiheella toteutettua lämmön eristys, kylmäsiltojen katkaisu sekä tuulensuojaus. RKL31 Fasade tuulensuojalevyjä saa 25–100 mm välillä riippuen toteutettavasta rakenneratkaisusta. RKL-tuulensuojalevyjen työstäminen tapahtuu helposti villa- tai mattoveitsen avulla ja paksumpien tuotteiden villasahan avulla. Sokkelin ja tuulensuojaeristeen välissä sekä sokkelin ja talon rungon välissä voidaan käyttää tiivisteenä sekä kapilaarikatkona EPDM-solukumista valmistettua Isover-sokkelikaistaa. Samalla tuotteella saadaan ilmatiiviys ja katkaistua kapillaarisen veden nousu. Matalaenergia- ja passiivitaloissa käytetään usein 75 ja 100 mm paksuja tuulensuojaeristeitä, jotka kiinnitetään seinään erityisellä RKL Thermofix-kiinnitysjärjestelmällä. Thermofix-järjestelmässä levyjen kiinnittämiseen käytetään erikoisvalmisteisia välikehylsyjä, jotka porataan eristeen läpi akkuporakoneen ja erikoistyökalun avulla. Välikkeet kiinnitetään runkoon naulaamalla tai ruuvaamalla. Rakennuksen kulmaan tulevan levyn eristeeseen tulee loveta levyn paksuinen tila niin, että levyn tuulensuojapinnoite pysyy ehjänä. Loveus tehdään helpoimmin villasahalla.
Näin myös kulmaliitoksesta saadaan saumateipin avulla tiivis ja sään kestävä. Kulmakohdat tiivistetään 90 mm leveällä RKL-fasade-saumateipillä. Suoralla seinän osuudella voidaan käyttää 50 mm leveää RKL-fasade-saumateippiä. Ulkoverhouksen tuuletusrimat kiinnitetään runkoon erikoisruuvien avulla. Tuuletusrimana tulisi käyttää noin 22 x 100 mm lautaa. Ruuvit asennetaan mahdollisimman lähelle välikehylsyä. Vaikka tuulensuojaeristeen pinta antaa erinomaisen suojan säätä vastaan, tulee eristeen vaakapinnat suojata sateelta ja lumelta, mikäli ulkoverhouksen asentaminen jää myöhempään ajankohtaan. Sisäpuolinen ilmatiiviys on vielä ulkopuolistakin ilmatiiviyttä tärkeämpi. Rakenteen sisäpintaan asennettavalla höyrynsulkukalvolla varmistetaan rakenteen lopullinen toimivuus ja varmistutaan, että rakenteeseen ei pääse ylimääräistä kosteutta sisätiloista. Isover-Varjo ilmatiiviysjärjestelmä kattaa kaikki tarvittavat tuotteet ilmatiiviyden toteuttamiseksi. Höyrynsulkuna käytetään älykästä Varjo Duplex-höyrynsulkua, joka antaa varmuutta kosteusongelmia vastaan. Tuotteen toiminta perustuu rakenteen kosteuden kuivumiseen sekä sisälle että ulospäin. Tämän päivän rakentamisessa käytetään rakenteissa usein niin sanottua asennuskerrosta. Toisin sanoen rungon sisäpintaan tehdään 50 mm vaakakoolaus ja höyryn sulku asennetaan näiden kahden kerroksen väliin. Tämä mahdollistaa muun muassa sähköasennusten tekemisen höyrysulkua rikkomatta. Varjo Duplex asennetaan rakenteeseen aivan kuten perinteinen höyrynsulku. Kalvo kiinnitetään runkotolppiin hakasilla. Höyrynsulkua asennettaessa tulee jatkoskohdissa huomioida kalvon riittävä limitys, minimissään 100 mm toisen kalvon päälle. Saumauksessa tulee käyttää järjestelmään tarkoitettuja varjo-saumausteippejä. Rakennuksen erikoiskohtia varten, kuten ikkunat ja ovet sekä höyrynsulusta läpi menevät palkit, on Isover kehittänyt erityiset Varjo Tightech höyrynsulun tiivistyskappaleet, joilla ilmatiiviyden toteuttaminen onnistuu helposti ja varmasti. LVIS-läpivientäjä varten Varjo-tuoteperheestä löytyy EPDM-solukumista valmistetut Varjo-läpivientitiivisteet. Tiivisteet ovat käyttövalmiita, eli tiivisteessä on valmiina voimakas liima, jolla saadaan toteutettua nopeasti ja helposti varmat ja tiiviit läpivientien tiivistykset.